Joo, hyvää huomenta kaikille ja kiitos siitä, että sain kutsun tulla puhumaan parista tutkimuksesta. Tämä otsikko tälle seminaariolle on mulle vähän haastava, koska mä en välttämättä puhu tämmöisistä asioista, jotka näyttää sen, että Suomi olisi kohti maailman parasta maata menossa, mutta ehkä voi ajatella, koska se on tämä kohti, niin silloin jos tietää missä on, niin silloin vaan voi päästä sinne minne haluaa. Ja mä puhun tämmöisestä tutkimuksesta, joka on määrällistä lastensuojelututkimusta, aika pitkälti rekisteritutkimusta. Ja tässä rekisteritutkimuksessa mua kiehtoo se, että niin kuin tuhansien ihmisten elämänkohtalot ja tilanteet voi tavallaan pelkistää jopa yhteen ainoaan numeroon. Ja että se jotenkin tiivistää valtavan määrän ihmisten kokemuksia ja tilanteita. Ja se on toisaalta myös sit kauhean vaarallista siinä mielessä, että se on vain se yksi numero, ja sen takana on sitten hirveän monia erilaisia elämänkohtaloita. Ja joskus ihmiset kokee, että se on jollakin tavalla niin kuin deterministinen tai leimaava. Ja näissä tutkimuksissa, joissa on käytetty näitä rekistereitä, niin usein sitten tutkitaan just sijaishuollossa olevia lapsia ja nuoria ja verrataan heitä sitten niin sanottuun normaaliväestöön tai semmoiseen väestöön, joka ei ole ollut sijaishuollon piirissä. Ja jos kerron omasta taustasta, niin myös jonkin verran, aikana tein väitöskirjan perhepolitiikasta ja siinä en käsitellyt oikeastaan ollenkaan lastensuojelua, mutta vähän tutustuin tähän kirjallisuuteen. Ja 2000-luvun alussa oli jo nähtävissä, että tämä sijaishuollon käyttö lisääntyi voimakkaasti Suomessa. Ja silloin ei ollut oikeastaan hirveästi tietoa siitä, että ketä on nämä sijaishuollon piirissä olevat lapset ja nuoret. Ensimmäiset tutkimukset, mitä tehtiin, oli sellaisia, joissa käytettiin tämmöisiä kuntatason aineistoja ja katsottiin sitten siitä, että minkälaisia taustatekijöitä kunnissa on silloin, jos on paljon sijoituksia. Ja sitten meille tuli käyttöön tämä 87 vuosikohortti ja siitä lähdettiin tekemään sitten ensimmäisiä niin sanottuja yksilötason tutkimuksia. Eli meillä oli seurantatietoa niistä nuorista, jotka oli ollut sijaishuollon piirissä ja syntynyt vuonna 1987. Ja tässä esityksessä mä kerron nyt kahdesta tämmöisestä tutkimushankkeesta tai kahdesta tutkimuksesta, jotka mä oon tehnyt yhdessä Antti Kärjälän kanssa, joka on mun väitöskirjaohjattava ja muutamien muiden kanssa. Ja ensimmäinen on tämmöinen kirjallisuuskatsaus ja toinen on sitten tämmöinen pohjoismainen rekisterivertailu. Tässä pohjoismaisessa kirjallisuuskatsauksessa meillä on kaikki Pohjoismaat mukana. Tosin me ei kyllä löydetty yhtään artikkeleita Islannista, mutta vertailevassa seurantatutkimuksessa meillä on sitten vain Suomi, Ruotsi ja Tanska. Ja taustalla on ollut se, että kaikissa Pohjoismaissa tämä sijaishuollon käyttö on lisääntynyt. Ja muista maista me tiedettiin, varsinkin Ruotsissa, josta tätä seurantatutkimusta oli tehty paljon enemmän, että sijoitetut lapset ja nuoret on haavoittuva ryhmä. Mutta se ei tietenkään tarkoita sitä, että kaikki olisivat haavoittavia tai kaikilla menisi huonosti. Ja tässä vertailussa tietysti keskitetty Pohjoismaihin osin sen takia, että nämä on niin kuin samantyyppisiä yhteiskuntia, samantyyppinen hyvinvointivaltiomalli. Me ollaan tutkittu aika paljon koulutusta, koulutusjärjestelmät on aika samantyyppisiä, samoin terveydenhuoltojärjestelmät ja sosiaalipalvelut. Ja tämä on tietysti myös siinä mielessä kiinnostavaa, että Pohjoismaathan on, niin kuin tuossa alussa todettiin, niin tämmöisissä kansainvälisissä vertailuissa niin maailman parhaita paikkoja lapsille ja nuorille kasvaa ja elää. Tästä lastensuojelun järjestelmästä, niin kaikissa Pohjoismaissa on tämä sama periaate lapsen parhaasta. Ja myös tämmöisessä vertailussa on myös tämmöinen niin kuin perhepalveluorientaatio. Ja mukana on kumppanuutta ja vapaaehtoisia sitten viranomaisten ja
välillä. Ja pyritään kaikissa maissa aikaiseen varhaiseen tukeen ja tämän perheen tukemiseen. Ja hyvin vahvat universaalit palvelut kaikissa Pohjoismaissa. Ja sitten tietysti tällaisten suojelu on tämä kohdennettu palvelu. Ja niin kuin lastensuojelupalvelut jakautuu kaikissa Pohjoismaissa samalla tavalla. Eli on näitä avohuollon tukitoimia ja sitten on tätä sijaishuoltoa. Tässä on nyt katsottu sitten näitä trendejä. Ja tuossa ylimpänä tämä tummin viiva, joka nousee niin kuin hyvin suoraviivaisesti, niin se on sitten Suomen tilanne, mutta nähdään, että siellä esimerkiksi Tanskassa on aika samantyyppinen, jos katsotaan ikään kuin koko ajanjaksoa, niin Tanskassa tämä nousu on ollut vielä nopeampaa, koska lähtötaso on ollut alhaisempi. Islannissa näitä sijoituksia on sitten selvästi vähemmän, mutta muut Pohjoismaat on aika lailla samassa tilanteessa, ja tosiaan tämä nousutrendi nähtävissä kaikissa Pohjoismaissa. Tämä sitten se, että onko tämä sijaishuollon runsas käyttö, onko se merkki siitä, että meillä on saatavissa palveluita, vai onko se merkki siitä, että on paljon tarvetta palveluille. Siihen nämä tutkimukset ei pysty vastaamaan. Mutta voisi kuvitella, että meillä ei välttämättä ehkä sijoituskynnyksessä niin hirvittävän isoja eroja ole maiden välillä. Tanskasta me tiedetään, että siellä sijaishuollon piirissä on myös sitten vaikeasti vammaisia lapsia, joka jonkin verran nostaa tätä Tanskan sijaishuollon käytön määrää. Tämä ensimmäinen artikkeli, tai itse asiassa nämä molemmat on julkaistu tämmöisessä amerikkalaisessa tiedelehdessä kuin Children and Youth Services Review. Ja tässä ensimmäisessä pyrittiin tekemään tämmöinen systemaattinen kirjallisuuskatsaus, jossa katsottiin sitten sitä, että miltä näiden sijaishuollon piirissä olleiden lasten ja nuorten tulevaisuus näytti sitten nuorina aikuisina. Ja tähän kirjallisuuskatsaukseen valittiin semmoisia tutkimuksia, jotka oli Pohjoismaista ja pohjoismaisilla kielillä tai sitten englanniksi. Ja tarkasteltiin tämmöisiä ikäkohortteja, jotka oli vuodesta 1965. Ja ne oli yleensä tämmöisiä pitkittäisiä rekisteritutkimuksia, oli myös muutamia kyselytutkimuksia mukana. Ja kuten näitä tämmöisissä kirjallisuuskatsauksissa on tapana, niin ainoastaan tämmöisiä vertaisarvioituja artikkeleita otettiin mukaan ja myös tämmöisiä muutamia korkean tason tai tunnustetun tutkimusorganisaation tuottamia raportteja ja semmoisia, jotka oli julkaistu 2000-luvulla. Me löydettiin tämmöisiä artikkeleita yhteensä 37, joista suurin osa, eli 19, oli Ruotsissa. Ja yleensä tämä vertailuryhmä oli tämä muut nuoret, siis ne, jotka lapset ja nuoret, jotka ei ole sijaishuollon piirissä. Tutkimuksen niistä niin kuin outcomeista, joita tutkittiin, niin kaikkein eniten liittyy tähän koulutukseen. Ja seuraavana tuli sitten niin kuin mielenterveyskysymykset ja sitten oli myös taloudelliset kysymykset, eli lähinnä toimeentulotuen saaminen ja muutamia muitakin. Monessa tutkimuksessa tutkittiin samoja outcomeja sitten, että ne ei keskittynyt vain esimerkiksi yhteen outcomeen, vaan siellä oli useampia, kuten esimerkiksi tässä Kestillä ja kumppaneen julkaisemassa suomalaisessa raportissa. No ensimmäisenä, jos katsotaan tätä koulutustilannetta. Koulutus on tietysti siinä mielessä tärkeää, että jos meillä ei ole hirvittävän pitkää seurantaa, niin koulutus on aika hyvä indikaattori sille, että miten pärjää itsenäisesti omalla työllään yhteiskunnassa. Jos on hyvin matala koulutus tai ei ole ollenkaan toisen asteen jälkeistä koulutusta, niin silloin mahdollisuudet pärjätä on aika huonot. Ja näiden tutkimusten perusteella niin aika monilla sijaishuollon piirissä olleilla oli pelkästään tämä niin sanottu perusasteen koulutus. Ja niissä yleensä pojilla oli vielä heikompi. Ja ne, jotka oli sijoitettu teini-ikäisenä, niin heidän koulutusmenestyksensä oli kaikkein heikoin.
samoin sellaista, jolla oli sitten käyttäytymishäiriöt taustalla tällä sijoituksella. Mielenterveysoutcomeista, niissä tuloksia sitten oli lähinnä se, että mielenterveys noin keskimäärin ottaen on huomattavasti enemmän mielenterveysongelmia. Näissä tutkimuksissa yleensä yritetty niin kuin kontrolloida sitten ikään kuin sitä lähtötasoa, koska tiedetään, että monet mielenterveysongelmat on, niillä on tämmöinen niin sanottu tai periytyvyys, joko sosiaalinen tai geneettinen periytyvyys, ja yleensä näissä on pyritty kontrolloimaan sitten esimerkiksi vanhempien sairastavuutta, mutta siitä huolimatta niin mielenterveys oli monissa suhteessa heikompi kuin näillä vastaavan ikäisillä, jotka ei ollut sijoitettuina. Ja siellä nämä samantyyppiset niin kuin erityisriskitekijät, eli pojat, ne, jotka oli sijoitettu käytöshäiriöiden vuoksi, Ruotsissa ne, jotka oli sijoitettu teini-ikäisenä, ja sitten ne, jotka oli sijoitettu pitkäaikaisesti. Tässä on muutamia tutkimuksia mainittu, joissa on sitten katsottu näitä vetosuhteita, jotka kertoo siitä, että kuinka paljon korkeampi tämä riski on. No, yhteistulos on tietysti se, että se ei ole kovin yllättävää, että sijaishuollon piirissä on selvästi heikompi pärjätää, ja että tämmöinen ikään kuin huono-osaisuus näyttää niin kuin kasautuvan, ja on tämmöinen moniulotteisia vaikeita ongelmia. Ja näissä rekisteritutkimuksissa niin on aika vaikea sanoa, että mikä on niin kuin syy ja mikä on seuraus. Ja ikään kuin mikä on ollut tämän intervention, eli tämän sijaishuollon varsinainen vaikutus. Onko se ollut ennaltaehkäisevä vaikutus vai onko sillä ollut joissakin tilanteissa sitten niin kuin semmoinen vaikutus, päinvastainen vaikutus. Mutta se, mitä voidaan sanoa, että niin kuin joka on ehkä tästä kansainvälisestä vertailusta kiinnostavaa, on se, että nämä tulokset on hyvin samankaltaisia eri Pohjoismaissa. Eli aika samantyyppisten ongelmien ja ilmiöiden kanssa ollaan tekemisissä kaikissa Pohjoismaissa tämän kirjallisuuskatsauksen perusteella. Mutta näistä ei tietysti voi tehdä kauhean pitkälti meneviä johtopäätöksiä juuri sen takia, että tämä vertailuryhmä on nämä niin sanotut muut, joka on ikään kuin jo lähtökohtaisesti sellaisella tavalla paremmassa asemassa, jota ei voida niin kuin suoraan kontrolloida edes ottamalla huomioon vaikka vanhempien toimeentulotuen saamista tai vanhempien mielenterveysongelmia tai jotain muita tämmöisiä kontrolloituja taustatekijöitä. Ja sen takia niin kovin vahvoja johtopäätöksiä ei voi tehdä, koska tämä ikään kuin valikoituminen tämän sijaishuollon piiriin on semmoinen hyvin vaikeasti kontrolloitavissa oleva asia näissä tutkimuksissa. No, tässä toisessa tutkimuksessa siinä meillä oli mukana sitten yhteistyökumppaneita Tanskasta ja Ruotsista, ja tämän taustalla oli se, että Pohjoismaissa on ollut tämmöinen lastensuojelun rekisteritutkimuksen verkosto, joka on ollut olemassa jo ehkä 15 vuotta, ja itse olen osallistunut tähän varmaan ainakin 10 vuotta tämän verkoston toimintaa, ja sitten erilaisissa keskusteluissa kävi ilmi, että meillä on tämmöinen ikäkohortti saatavissa, 87 vuoden ikäkohortti saatavissa myös Tanskasta ja Ruotsista. Ja aluksi me pyrittiin siihen, että me oltaisiin tehty tämmöinen tutkimus, jossa me oltaisiin yhdistetty nämä rekisterit, mutta tietosuojasyistä se ei ollut mahdollista. Ja sen sijaan me päätettiin, että me tehdään ihan samanlaiset analyysit kaikista kolmesta maasta. Ja me mietittiin, että mikä olisi se ensimmäinen ja tärkein, jota me haluttaisiin lähteä vertailemaan näistä outcomeista. Ja semmoiseksi valikoitu sitten tämä koulumenestys tai kouluttautuminen. Ja
tämä projekti olikin yllättävän haastava, ja toistaiseksi me ei ole pystytty julkaisemaan tästä mitään muuta kuin tämä, jossa verrataan tätä koulutusta. Eli tavallaan katsotaan sitä, että saavuttaa toisen asteen koulutuksen jonkun tutkinnon perustason jälkeen. Ja tietysti vertailun taustalla oli nämä samat asiat kuin tuossa edellisessäkin, että meillä on aika samantyyppiset maat, samantyyppiset koulutusjärjestelmät. Ja voisi ajatella, että meillä ei olisi välttämättä niin isoja eroja sitten maiden välillä. Ja nimenomaan tämä valikoitu tämä kouluttautumiskysymys sen takia, että se on niin tärkeä itsenäisen pärjäämisen kannalta. Ja myös todella tärkeä tekijä tämmöisen niin sanotun mahdollisuuksien tasa-arvon näkökulmasta, että tavallaan kaikilla pitäisi olla mahdollisuus hankkia itselleen koulutusta, inhimillistä pääomaa ja sen avulla sitten pärjätä itsenäisesti. Ja me haluttiin tutkia sitä, että miten nämä kolme Pohjoismaata eroaa sen suhteen, että miten usein sijoitettuina olleet lapset ja nuoret saavuttaa vähintään toisen asteen tutkinnon, tai itse asiassa tässä tutkittiin sitä todennäköisyyttä sille, että jää ilman toisen asteen tutkintoa. Ja meillä oli olemassa tämä 87 ikäkohortti, joka koko oli noin 53 000 Tanskassa, Suomessa, noin 60 000, noin 100 000 Ruotsissa. Ja sitten tuossa on myös nuo luvut niistä, tai kuitenkin meillä oli huomattava määrä tapauksia Tanskassa noin 2600, Suomessa 1100, Ruotsissa lähes 3000, jotka oli ollut sijaishuollon piirissä ennen aikuisuutta. Ja me haluttiin myös sitten tutkia vähän sitä, että miten vaikuttaa se, että on ylipäätään ollut sijoitettuna, että on ollut sijoitettuna vähemmän kuin vuoden ennen teini-ikää, vuodesta 5 vuoteen ennen teini-ikää, tai sitten yli 5 vuotta ennen teini-ikää, sitten teini-ikäisenä sijoitetut erikseen. Ja tässä ei ollut tätä ikää sen takia, että teini-ikäiset nyt ei ehdi olla enää kovin pitkään sijoitettuina. Ja me haluttiin myös näistä taustatekijöistä sitten tutkia, mikä on vaikutus tämän lapsen tai nuoren sukupuolella sillä, että mikä on äidin koulutus, koska me tiedetään, että koulutus vahvasti periytyy. Oli tärkeää ottaa huomioon äidin korkean koulutus ja sitten myös äidin toimeentulotuen saaminen ja sitten myös äidin mielenterveysongelmat sekä sitten päihdeongelmat. Nämä olivat ikään kuin kontrollointitekijöinä. Ja tämä outcome, mitä tutkittiin, on se, että ei ole suorittanut toisen asteen tutkintoa vuoden 2010 loppuun mennessä. Ja me käytettiin tämmöistä metodia kuin Average Marginal Effect, joka kertoo, että kuinka paljon keskimäärin korkeampi on niiden osuus, joita tämä asia koskee. Tässä näkee nyt sitten niin kuin maittain tämän, että kuinka iso osuus populaatiosta on ollut sijoitettu. Me nähdään, että se on Tanskassa kaikkein suurin. Ja Tanskassa oli myös sit se, että siellä on myös sitten vammaisia lapsia ja nuoria sijoitettuina. Mutta kaikissa kategorioissa näkee, että Tanskassa sijoitetaan enemmän ja yleensä sitten Suomessa vähemmän kuin Ruotsissa, mutta sitten jos katsotaan tätä, että on sijoitettu vähintään 5 vuodeksi, niin siinä Suomessa on sitten korkeampi kuin Ruotsissa. Tämä on tosiaan ne, jotka on syntynyt vuonna 1987 ja ikään kuin katsottu koko sitä heidän lapsuutta ja nuoruuttaan. Ja tässä on nyt ikään kuin katsottu vain koko populaatiosta, niin ne, jotka ei ole jäänyt ilman toisen asteen tutkintoa, niin Suomessa se on ollut koko
väestöstä 14%, tai tästä kohortista Ruotsissa 17 ja Tanskassa 23. Ja sitten kun katsotaan näitä sijoitettuina olleita, niin me nähdään, että nämä luvut on sitten Tanskassa 74, Suomessa 58 ja Ruotsissa 60-61. Ja sitten jos me katsotaan tämmöisiä näitä tätä average marginal effects sille, että ylipäätään on ollut sijoitettuna, me nähdään, että se on aika lailla samansuuntaisesti korkeampi kaikissa Pohjoismaissa. Tämä alempi, tuommoinen nuolenmuotoinen, niin tarkoittaa, että silloin on otettu huomioon nämä taustatekijät, nämä kontrollitekijät, joka tavallaan alentaa tätä estimaattia sen takia, että siellä on ne kontrollitekijät mukana. Sitten jos katsotaan näitä nuorina sijoitettuna lyhyeksi aikaa, niin siellä nämä erot on aika pieniä, eli siellä ei kuitenkin tilastollisesti merkitseviä, mutta näiden esimerkiksi Suomessa tämän taustatekijöiden huomioon ottamisen jälkeen, niin se on vain 10% korkeampi osuus. Sitten tässä 1-5 vuotta sijoitettuna siinä on jonkin verran korkeampia, ja sitten taas vähän samantyyppinen tilanne. Siinä ei ole kovin iso ero, onko ollut tämän 1-5 vai sitten vähintään 5 vuotta. Ja tässä me havaitaan tämä sama, mikä oli tuossa kirjallisuuskatsauksessa tuli, että se, että on sijoitettu teini-ikäisenä, niin siellä sitten tämä todennäköisyys, että jää ilman toisen asteen tutkintoa, on näiden taustatekijöiden huomioon ottamisen jälkeenkin selvästi korkeampi. Oikeastaan se, mitä tavallaan tästä näkyy, on se, että Suomessa ja Ruotsissa tulokset on samansuuntaisia, Tanskassa sitten jonkin verran heikompia. Ja me tässä tutkimusryhmässä pohdittiin aika paljon siitä, että mistä se johtuu, että Tanskassa sitten menee vähän heikommin. Ja ajateltiin, että ehkä saattaa johtua enemmän tästä koulutusjärjestelmästä kuin sitten lasten suojelusta. Ja ehkä sen voi sanoa, että se, mikä tästä tulee niin kuin semmoisena ikään kuin tekijänä, että missä nyt ollaan, että jos halutaan päästä kohti sitä maailman parasta, niin tässä koulutusasiassa tarvitaan aika paljon lisää tukea tälle sijaishuollon piirissä olleille. Ja erilaisia interventioita. Tästä on tehty uudempaa ja yksityiskohtaisempaa tutkimusta Suomen osalta, joka tulee tässä Antti Käärialan väitöskirjassa, joka toivottavasti nyt ilmestyy sitten ensi syksynä, niin sitten palataan uudestaan asiaan. Mut kiitos mielenkiinnosta.